Joo, pelattiin yksi kauden parhaista peleistä tähän mennessä kokonaisuutena, jos ajatellaan. Ollaan pelattu monesti hyvin jo yksi tai eka tai toka puoliaikaa. Yleensä aina se toka, kun ollaan joutu vähän niin, taka-ajajiksi. Mutta niin, tänään aloitettiin hyvin peliä, saatiin pari maalia aika nopeisen tahtiin. Ja niin, kyllähän se helpottaa peliä. Että aika ratkaiseva yleensä aina se eka maali, mitä on. Pystyt vähän aikaa vähän kontrolloidummin pelaamaan. Ja niin kuin sanoin, niin kyllä eka kokonaisuudessaan pelattiin tosi hyvä peli. No päinvastoin sitten. Tietysti Vepsu tuli hyvällä jalalla peliin ja me ei oltu ihan valmiita siihen. Totta kai 2-0 puoliaika niin on vaikea tilanne. Me ollaan pari kertaa tänä vuonna tultu takaa, mutta ei sitä tänään. Ei löytynyt sitä puristusta. Ihan ansaittu voitto Vepsu. Meidän kerho. No joo, tämä meitä oli tänään hyvä peli, ei siitä pääse mihinkään. Tultiin kentälle, niin me oltiin päättäväisiä, me oltiin määrätietoisia. Ja ehkä siinä me oltiin askeleen edellä, että me päästiin pelin mukaan. Ja tietysti puhutaan näistä Darby-peleistä, niin varmaan Sebastian Ranval ymmärtää sen merkityksen, koska hän näytti mallia joukkueelle. Hän taisteli joka tilanteen, hän voitti pääpalloja toppareilta. Ja muu joukkue tuli mukaan, eli me oltiin aktiivisempia ja aggressiivisempia varmaan siinä alussa. Ja sitä kautta saatiin tavallaan otetta pelistä ja saatiin tavallaan niitä maaleja sitten. Ja sen jälkeen oikeastaan peli oli helpottu päästä johtoon ja johdat parilla maalilla. Mä uskon, että siinä se aktiivisuus oli tänään se asia, millä me oltiin niin askeleen edelleen ja sillä haettiin voittoa. Koska ei SJK:ta helppo ole kaata, niin kuin katsotaan tätä mennyttä kautta. Niin ei ole helppo tehdä maaleja, heille ei ole helppo voittaa heitä. Mutta me tehtiin se tänään ja se oli, niin kuin sanoin, se asenne oli tänään meillä se, joka varmaan ratkaisi. Tietenkin meitä niin helpottaa tässä pitkässä juoksussa, kun aletaan saada miehiä tuntua, että nyt alkaa olla joukko, johon piti kauteen lähteä, niin se näkyy. Meillä on 7 tappiotonta peliä, josta taitaa olla 4-0 peliä nyt viimeistä. Kun ollaan saatu kuosiin alakertaan, ollaan saatu vaihtoehtoja penkille ja se näkyy meidän pelissä. Mutta niin kuin sanoin, niin tänään Se varmaan se asenne oli se, mikä ratkaisi. Me päästiin perin paremmin mukaan. Kiitos. Odottelut VPS:lle. Täysin ansaittu voitto. VPS oli tänään hyvä. Että mistä sitten johtuikin, niin oliko VPS:n nälkäisempi asenne, oliko VPS:n syöttäminen parempaa, maalintekotilanteiden luominen, käyttäminen parempaa. Mutta meiltä joo, moni voi sanoa, että pitkässä juoksussa tulee tämmöisiä, että pitkässä sarjassa 31 peliä pelattu, ja tämä oli oikeastaan eka peli, kun kävi näin, että vastustaja teki 3 maalia, ja oltiin koko peli tietyllä tavalla aika hampaattomia, että joo, niin voi pitkässä juoksussa käydä, mutta se ei ole hyväksyttävää, mitä tänään tapahtui, ja tosi pettyneet jätkii kopissa sillä lailla, että totta kai paikallispeli, iso peli faneille, pelaajille sillä lailla, pojat laittaa tuommoisen esityksen sinne niin, että todella pettyneitä pelaajia. Mä näkisin sen sillä tavalla, että me oltiin valmistauduttu hyvin, me tiedettiin miten VPS pelaa, mutta me ei pysty toteuttaa meidän pelisuunnitelmaa. Ja siinä tuli tämä VPS:n nälkäisyys ja hyvä asenne, että ne otti meiltä ajan ja tilan pois. Ja meidän syöttäminen oli huonoa tänään. Ei päästy varsinkaan ekalla jaksolla, ei päästy oikeastaan mihinkään. Sitten VPS 2 maalia siihen peräkkäin totta kai vaikutti, mutta jälleen kerran täytyy sanoa kuitenkin, että meidän pelasi toisella jaksolla sitten, että ei laittanut päätä pensaaseen, vaan tuli tokalla jaksolla ja yritti tehdä oikeita asioita. Ja pienet on marginaalit, 45 sekunnin jälkeen tokalla jaksolla, milloin oli hyvä maalipaikka, ei saatu. Olisiko peli ollut erilainen, en tiedä, mutta toka jakson esityksestä voi olla pieni hatunnosto siinä, mutta onnittelut VPS:lle, hieno voitto.